Premode Oy herättää asuntounelmasi henkiin. Tarvitset vain unelmiesi kodin lupakuvat. Toimita ne meille sähköpostilla. 2 viikon kuluttua virtuaaliesittely on valmis ja pääset kävelemään vapaasti kodissasi ja sisustamaan makusi mukaan. Tervakukan virtuaaliesittely tehtiin arkkitehtiaineistosta talvella 2011. Tämä voisi olla vaikka sinun kotisi virtuaaliesittely. Katselu tapahtuu reaaliajassa, interaktiivisesti. Tarvitset vain hiirtä liikkumiseen. Premode mallintaa talosi lupakuvien perusteella. 2 viikon kuluttua pääset sisustamaan kotiasi jo reilusti ennen rakennusvaiheen aloittamista. Katso muita case-esimerkkejä verkkosivultamme www.premode.fi. Katso hinnoittelumme esitteestä ja ota meihin rohkeasti yhteyttä.